Sepä. Jumalauta! Vittu ei paljon näkynyt kelekkaa, kun tumpsahti alas. No on täällä vitu. Tästä kun minä räiskäsen, niin kyllä ei voi muuta kuin sattua huono. Ei tässä mitään. No melko pieni reikä tossa kahden puun välissä. Onko? Oo. Hyi helvet! Hyi helvet! Eikö minä pääse pois täältä? Hyi helvet! Onko mies vai kana? Ei pattikaan pietä. No niin, Marjan poimia, pakita pois. Vittu. Tuli se ainakin alas. Pois.